Tänään kanssamme asiaa tuntemassa valovoimainen kaksikko Tero Lehterä ja Lauri Marjamäki. Tervehdys, hyvät herrat. Tervehdys. Kiitos, kiitos. Tänään nähdään todella mielenkiintoinen pelaaja heti Kanadan joukkueessa. Jos sinulta kysytään kysymys, että mitä muistat Italian jääkiekkomaajoukkueen MM-kisoista ja miltä vuodelta, niin aika kauan pitää haroa omia aivonystyröitä, eikä siltikään tule mitään mieleen. Paitsi viime vuodenhan muistamme me kaikki. Ykkösmaalivahti tanssii koronakaranteenissa. Valmennusjohto on koutsannut koko alkuturnauksen etänä. I had to go to balcony to get some fresh air. Nyt on Italialla käynnissä erikoiset kisat. Tanssitkin viime vuonna. Kyllä, se oli hyvä harjoitus. Viime vuonna oli aikamoinen touhu ja 15 pelaajia oli koronas kotona ja itsekin olin kotona katsomassa pelejä, niin kyllä se harmitti. Meillä on ollut pitkä kuukausi takana ja voitettiin 4 peliä ja hävitiin 2 peliä, niin mikä on meille vähän erilainen kuin muina vuonna. Varmaan hävitiin kaikki harjoituspelit ja MM-kisoissakin, mutta ja nytkin ollut varmaan 3 viikon pidempä leiri kuin mikä on ollut muina vuonna, niin kuin kaikki pelaa toisiaan niin kuin toisilleen ja mun mielestä blokkauksia tuli paljon parempia ja puolustuspelaaminen on parempi, että se tulee olemaan aika iso osa, että mä veikkään, että puolustusalueella saa olla aika kauan. Niinpä. Levännyt Kanada vastaan eilen pelannut Italia. Aika vaikea lähtökohta altavastaajan puolustukselle, jos vain kanukit ovat muistaneet levon merkityksen. It's been really nice, beautiful. Sun stays up till, you know, 9:30, 10, so it's been a great couple days for us here. On selvää, että tänään lähtökohtainen keskittyminen on enemmän. Hallitseva maailmanmestari Kanada kantaa harteillaan jälleen yhden ennakkosuosikin viittaa. Anaheim Ducksin hyökkäjälle Maxim Comtoisille tämä asetelma ei ole uusi. I think hockey Canada always has the same pressure. We come into tournament usually to we're expected to win by our country and mostly by other fans. So you know, we're just excited to be here. We're just going to do our thing. Make sure we're ready and make sure we get better as the tournament went on and hopefully we can make a long way. Kanada hävisi viime vuonna 3 ensimmäistä otteluaan ja selvisi vain täpärästi pudotuspeleihin. Tällä kertaa turnaukseen valmistautuminen on sujunut paremmin. I think having a pre-tournament game really helps. I think last year we jumped right in the tournament. It was kind of weird when we started, but obviously I learned some stuff from last year. But you know, we were a little bit rusty in the pre-tournament game. But you know, we're gonna make some videos, make some adjustment. Comtois teki viime vuoden finaalissa Leijonia vastaan maalin ja on tämän vuoden joukkueessa ainoa, joka oli voittamassa mestaruutta vuosi sitten. Siitä huolimatta joukkue vilisee Matthew Barzalin ja Thomas Chabotin kaltaisia tähtiä, joten Comtois odottaa Kanadalta menestystä näissäkin kisoissa. Most of the guys were from the NHL, so I mean, every time Hockey Canada dressed 24 players, we're trying to, you know, dress the 24 best and you know, obviously it's going to be a different tournament, different faces, but you know, we got some big guys, some big names on our team and hopefully we can all mesh and get the chemistry going and you know, win a gold medal. Kanadalainen voittamisen ja is that we're building here and we still want to get better in a lot of areas. So, you know, being realistic and also optimistic is what we need to be here. One of the things we try to do is keep our game simple. I think most of the guys play more or less the same system. So we really try to give them less to think about and more about, you know, execution. So we had two good practices and we had the exhibition game. We were able to tweak some things. So coming into the first game against Germany, I think we were fairly comfortable. I think you're seeing an elite player coming into our lineup here. Obviously his speed, his skill level and everything else that he brings is going to be useful for us. So we're really looking forward to having him in our lineup and obviously bolstering our team.
Nieminen uusi Pierre-Luc Dubois -nimen Patrick Laineen jälkeen ja Jesse Puljujärven edestä NHL:n varaustilaisuudessa. Viime kaudella tiet ristesivät uudestaan, kun Laine ja Dubois liikkuivat samassa pelaajakaupassa vastakkaisiin suuntiin. Ja vaikka Dubois on jo osoittanut tasonsa NHL:ssä, on alku Winnipegin kaupungissa ollut vaikea hänelle ja koko seuralle. My first year at the COVID and the quarantine and everything, it was such a crazy year. I think the team was playing game 18 and I was game 4. You know, 2 weeks at home doing nothing and then 3 days later you play. Then I got injured. So it was just like, you know, playing always, catching up, trying to get back to game shape, to get back to everything and, you know, playing new different positions and new teammates. But this year, you know, we didn't make the playoffs, but you know, it was a step in the right direction for me compared to the year before. How about team? Why didn't you succeed? It's easy now. Everybody, you know, could look back and say maybe because of this or that or whatever, but and to not make the playoffs and, you know, not even really be close to making them is frustrating. But now all we can do is you know, talk about it. I think the guys that are at this tournament to play and then get back home, work hard for the summer and get ready for next season. Monipuolinen keskushyökkääjä on vasta 23-vuotias, mutta siitä huolimatta tämä on hänelle jo kolmas MM-turnaus. Väliin ovat jääneet vain viime kevään koronakisat. Erittäin arvostettavaa toimintaa. There's a lot of reasons I wanted to come here, but you know, to help this team win in every category. If it's goals, assists, points, face-offs, hitting, forecheck, anything that the team needs to do. The goal is to win the gold medal, and you know you need a mix of everything to win. Pierre-Luc Dubois.